Näetkö sä, että se yksi juoksee? Näen. Arvaapas, tuleeko ne kaksi tuollaisen yppylältä kohta juttu tänne? Oh jee. Nyt oli vähän iteltä, oli kyllä. Siellä näkyy. Paskoja ampui. Nyt sitä ammattiin jostain toisestakin suunnasta sitä samaa jätkeä. Mä sain tapon sit. Missä vittu? Siellä näkyy. Missä? Siellä, takaisin. Nyt on hyvä. Suoraan nokkareessa. Niin on. Sieltä se tulee. Kuoli suoraan. Mik oti?